Millä fiiliksillä? Ihanat fiilikset, mahtavaa. Hyvä. Ihan hyvällä fiiliksellä, että vähän meinasi tulla kiire. Lähettiin Jepualta puoli tuntia myöhemmin kuin Sofia ja noin, mutta kyllä me sitten pakettiautolla otettiin vähän vastaan. Ja matkalla jouduttiin vaihtaa jopa kuljettajaakin lennosta välillä, koska ohitettiin Sofia ja mä en halunnut nähdä. Ja Sofia on vähän mekossa siellä autossa, niin vaihdettiin vauhdissa kuljettajaa. Mä menin taakse ja pistin silmät kiinni. Ja Sofia ja Jussi tullut tänne Törnäväen kirkkoon aikana sanoa toisillemme tahdon. Iso sana, iso asia. Ja siihen yhteiselle matkalle, mikä siitä alkaa, me ollaan myös täällä pyytämässä Jumalan siunausta. Vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelien kielillä, mutta minulta puuttuisi rakkaus, olisi vain kumiseva vaski tai hillisevä symbaali. Vaikka minulla olisi profetoimisen lahja, vaikka tuntisin kaikki salaisuudet ja kaiken tiedon, ja vaikka minulla olisi kaikki usko, niin että voisin siirtää vuoria, mutta minulta puuttuisi rakkaus, en olisi mitään. Te tapasitte ensimmäistä kertaa kunnolla Bahrainissa, vaikka aiemmin toisille nimeltä jo tiesittekin. Aika kauas täytyy teidän kotiseudulta kulkea, että toisenne lopulta kunnolla löysitte. Ei tullut Jussi sulta kysyttyä, että oletko yhtään tanssimieliä, mutta jos Sofia on aikanaan kattelia, niin pitäisikö sun hiivatanssiakin sitten alkaa harrastamaan? En tiedä. Kaikki tietävät Jumalan kasvojen edessä ja tämän seurakunnan läsnä ollessa kysyn sinulta, Jussi, Heikki Kohtala, tahdotko ottaa Anna, Sofia, Karolina, Vesteri avion vaimoksesi ja osoittaa hänelle uskollisuutta ja rakkautta myötä ja käymisessä? Ahtaan. Inför ord. Den allvetande och denna föräldravis närvaro frågar jag dig, Anna-Sofia Karolina Wester, vill du ta Jussi Heikki Kohtala till din rätta män och älska honom i nöd och lust? Ja.
Arvoisa hääpari, Jussi, Sofia ja Jussi, hyvät häävieraat. Mulla on bestmanina ilo ja kunnia toivottaa teidät tervetulleeksi viettämään Sofia ja Jussin hienoa hääpäivää tänne Jepualle, Härmään, tai kuten Jussi tätä kutsuisi. Onko se nyt joku kehto? Se on sivistyksen kehto. osaksi ja me ollaan seurannut sun toimintaa ja meidän piirissä ja sä oot saanut kiitettävän arvosanan meiltä täyskymppi. On ilo toivottaa sinut tervetulleeksi meidän perhepiiriin, niin kuin tänään on tapahtunut. Ja menestystä, kippiskoon. Hei. Joo, me halutaan nyt toivottaa tosi paljon hyvää onnea hääparille ja pitkää ikää. Oi saatana huomioon, sanotte en nautaa mitään. Yes. Että teidät vihittiin, niin sillä on aikamoinen merkitys meidän perheellä vai? Siellä on minäkin olen sanonut ainakin vaiheessa 45 vuotta sitten tahdon siellä. Sama tilanne on Jennen kohdalla, se on vihitty kans siellä. Sitten tämä teidän vihkipäivä, mikä on 20. päivä, niin tiedätkö mikä merkitys Jussi sillä muuten on mulla? Itse asiassa mä oon kyllä kuullut, mutta mä en enää kuullut. Se on isäni ja sinun paappasi syntymäpäivä 28. Siellä vähän neuvoja. Kuunnelkaa tarkkaan. Ei helpää, ei helpää. Näitä mä oon kuullut. Ei koskaan tarpeeksi. Ei koskaan. Mä en oo! La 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 la.
Anna tähän vielä yksi mahdollisuus. Tämän jälkeen Sofia saa pitää näitä puheita. Lupaatko Sofia pitää Jussille näitä puheita? Ehdottomasti. Hyvä. Isosisko, joka on tehnyt yleisesti sen. Mä ihmettelen, että sä oot edes yhden aineen kirjoittanut, koska mä oon tehnyt sen kaikki aineet, Puviksen työt. Äiti on lukenut sille kokeisiin. Et se on aika helpolla päässyt, mutta todistusaineistoa on ainakin joskus se on jotakin itsekin tehnyt. Kokeet mä oon joutunut kuitenkin itse tekemään. Joo, kyllä hyvin meni kun äiti luki. Tällaista elämää haluaisin viettää isona. Haluaisin olla päällikkö. Isossa lihatehtaassa. Haluaisin, että minulla olisi 50 lasta. Omistaisin rikkaan vaimon. Päätyön lisäksi harrastaisin myös sumopainua. Ei kertaakaan mulle Jussi soittanut keskellä yötä Italiasta kello 3.15. Jenni, sä oot paras sisko. Mutta mä tajusin kyllä siis sen, että mun on turha olla mustasukkainen, koska niin kauan kun niitä yöllisiä parhaan siskosoittoja tulee, niin kaikki on hyvin. Et sitten kun tulee ensimmäisen kerran se soitto, niin sit voi olla joku murresmaailma. Mutta kaikkia hyvää teille tästä eteenpäin. Ja tervetuloa sukuun. Niin kuin ihanaa, että sä oot nykyään kohtaa. Hei, yksi asia. Mä tiedän, että sä oot hätähinen ja sä oot ottanut kohtalonimen. Niin se tarkoittaa sitä, että sä et voi niinku ruveta muokkaamaan Jussista niin, mitä pitäisi tehdä jo. Jos sä haluaisit, että niin kävisi, niin meidän sukunimi olisi Hetilä. Mutta puhukas niin paljon tossa, eli saanko mä vielä laulaa? Tämä. Mut muista, että Robi
Robinilla ja Ökkiksellä on samanlaiset puukat. Jotain Sitä mä oon katsellut just tässä. Hän saapuu niin kuin prinsessa. Katsekin katoaa ja sanoo, Mareks tuntee monet. Mulla oli ennen pitkä tukka, nyt mä oon hänen resuret vuoden näkö nuori mies. Hän silkkaa hunajaa. Ja kun illan kaunein nainen tähän pöytään istahtaa, niin seuraa sekalainen, kun pienet pojat sekoaa. Sofia ja Jussi, arvoisa hääpari ja tietysti koko juhlayleisö. Me ollaan Sofian kanssa tutustuttu tämmöisessä kaupallinen tuottajakoulutuksessa ja hississä Sofia kysyi sivulauseessa, tuutko sä muuten mun kaasoksi? Helena on toinen kaaso. Mun ei tarvinnut oikeasti miettiä asiaa, mutta mä liikutuin aika paljon siinä, että tää oli mulle todella iso kunniatehtävä. Mä toivon, että teidän rakkaus on yhtä lämmintä, mitä se on ollut tähän asti, ja te pidätte huolen toisistanne. Ja mä haluan, että teidän rakkauden valo kestää elämän loppuun asti. Yksi semmoinen reissu mulle tulee aina mieleen joka tapauksessa, niin mä en tiedä minkälaiset lämpölamput teillä on täällä Pohjanmaalla. Mä oon kerran oltu Tanskassa yhdessä kisoissa ja se sanoi mulle, että mennään, kun syömästä lähdettiin ja mentiin solariumiin. Oksentanut tosiaan kerran ja Jökkäs sanoi, että ei saa. Hän on oksentanut 2 kertaa ja isä sit siinä viereisellä penkillä, kun se herää, niin täytyykö aina ryypätä näitä teitä? Ei nyt taivannut siitä. Mä voin sanoa, että nyt sulla on semmonen henkilö, joka oikeesti tulisi sun viereen siihen ja helpottaisi sun olotilaa. Mulle ja te olette tärkeitä, sen takia olette täällä. Kiitos Kaasolle, Westmanille, kaikki, jotka on auttanut tässä. Olette ihan mielettömiä ja rakastetaan teitä ihan yli kaiken. Super mahtava päivä ollut ja tästä se vaan paranee.